Eletään maaliskuista lauantai-iltaa. Edessäni tässä on Nopsa Jalka tänä iltana Dyynissä keikalla. Joo. Muuten, milloin tulee uutta materiaalia? 10.4. tulee uusi levy ja se on niinku jatko-osa. Onko se tää mun? Tämä on mun jatko-osa sun levylle ja joo, se on 10.4. tulossa ja sisältää reipasta menomusiikkia. Sehän kuulostaa erittäin hyvältä. Sitten jatketaan suoraan eteenpäin. Onko kova keikkaputki menossa takana eessäpäin? Nyt ollaan 3. viikkoa keikkailemassa tässä näin ja oikein nasta meininki ollaan soitettu ympäri Suomea, pohjoisesta etelää eri paikoissa on ollut tosi hauska soittaa ja silleen me ollaan soitettu kans uuden levyn biisejä ihan tälleen niin kuin ensisoitossa ihmisille ja se on hauska nähdä kun ne saa laulamaan mukana ihan uutta materiaalia tolleen noin. Tosi kivoja keikkoja ollut. Miten ne voi laulaa niitä, kun ne tiedä sanoa? No mä opetan niitä. Yes! Toi kuulostaa hyvältä. No niin, nyt edetään maaliskuuta, mutta mikä on se paras kuu? Maaliskuu. koska mulla on syntymäpäivät. Oi, toi oli ihan hyvä vastaus, mutta kyllä mä olisin kuitenkin sitä, että se on elokuu. Sitten eteenpäin, oletko käynyt Kalajoella aiemmin? Mä en ole ikinä aikaisemmin käynyt Kalajoella, että mä oon tässä nyt varmaan 15 vuotta keikkaillut ympäri Suomea. Ja mulla oli sellainen fiilis, että kyllä mä oon varmaan jo melkein joka paikassa käynyt, mutta täällä mä en oo käynyt ja sit en hirveästi ajatellut silleen etukäteen mitään, mutta oli jotenkin mahtava fiilis nähdä toi maisema tossa noin, kun saavuttiin tänne näin ja oli toi aavikko tossa noin edessä ja avomeri, et niinku, en mä osannut kuvitellakaan, että mahtavan näköinen paikka. No joo, just tuolla tulikin vastaus tuolta, mikä tulee ensimmäisenä mieleen. Mutta itse asiassa, mikä tuli mieleen Kalajoesta, kun kuulit, että menet sinne, niin ensimmäisenä? Siis kyllähän tietenkin, kyllä mä oon tietenkin kuullut hiekkasärkistä ja kaikkea, kaikki on sitä hehkuttanut. Ja sitten täällä on hyvät bileet kuulemma ollut. Jeps. Nyt sitten kesällä on tuo Midsummer Sound-tapahtuma. Siellä on lava rakennettu hiekalle. Onko koskaan aikaisemmin keikkailu hiekalle rakennetulla lavalla? Itse asiassa mä oon. Okei. Missä päin tämä tapaa? Enää sanokaan missä päin. Mutta oot keikkailu ennenkin. Joo, kyllä. No mikä sinun on paras jalkinen semmoiselle alustalle? Siis hiekalle paras jalkinen on paljaat jalat. se pitää hyvin ja hiekka tuntuu hyvältä varpaiden välissä. Niin sen pitääkin. Ei siinä. Loppu, kaneetti. Lupaan olla sun Kalajoen Midsummer Soundissa tänä kesänä, tänä juhannuksena.